Tervetuloa varustamoon. Me jatketaan taas sarjaa Muna vai kana? Otsikkona on tällä kertaa, onko maa etuoikeutettu planeetta? Kun seuraa avaruudesta kertovia dokumenttiohjelmia tai katsoo jotakin skifielokuvaa, niin törmää tuon tuostakin ajatukseen maailmankaikkeudesta, joka vilisee maapallon kaltaista elämää. Ja aina silloin tällöin kuulee jonkun sanovan seuraavan ajatuksen, että kun tuolla on niin paljon tavaraa tuolla maailmankaikkeudessa, miljoonia linnunratoja ja vastaavia galakseja ja hirveä määrä planeettoja, siellä on mieletön määrä massa, niin olisi se valtavan suuri haaskuu, jos siellä ei olisi edes jonkin verran samankaltaista elämää kuin täällä maan päällä. Herää kysymys, että perustuuko tämä tieteelliselle faktalle tämä ajatus? Pikemminkin se sijoittuu osastoon, että olisihan se kiva, jos se olisi niin. Ihmisen intoa löytää maankaltaista elämää heijastaa myös niin sanottu SETI-projekti. Se on lyhennelmä sanoista Search for Extraterrestrial Intelligence, eli maapallon ulkopuolisen älyn etsintää. Ja se kääntää, tuo projekti kääntää katseen tähtiin, josta odotetaan älykästä viestiä. Ja samaan aikaan kuitenkin ollaan sokeita sille viestille, jonka kaikkivaltias Jumala on kätkenyt luomakuntaan ja koko maailmankaikkeuteen. Viestiin, joka huutaa Jumalan olemassaoloa, suunnittelijan olemassaoloa, järjen olemassaoloa. Kun katsomme vaikkapa avaruudesta käsin tätä tyhjyyteen ripustettua planeettaamme, niin ei voi lakata ihmettelemästä sen kauneutta ja ainutlaatuisuutta. Kaikki olosuhteet ovat juuri oikeanlaiset, jotta tämä planeetta voisi kuhista elämää. Jos olosuhteet olisivat vähänkään toisenlaiset, niin tällä kivellä ei eläisi edes yhtä bakteeria. Mun vieraanani on tänään lääkäri Pekka Reinikainen, joka tunnetaan määrätietoisena luomisen puolustajana. Tervetuloa Pekka mukaan. Kiitos Jarmo. On hauska keskustella sun kanssasi. Ja on mukava, kun kerrankin pystytään keskittymään monen ohjelman verran. Joo, tämä on hieno ajatus, että tehdään tällainen ohjelmasarja. Joo. Mitä sä, Pekka, vastaat tähän kysymykseen? Onko tuolla muualla maailmankaikkeudessa älyllistä elämää? Ei siellä ole, koska mehän etsimme sitä ja siihen laitetaan miljoonia dollareita, miljoonia euroja vuosittain epätoivoisesti teleskoopeilla tähyllään ja haetaan signaalia, mutta ei sieltä mitään löydy. Tämä on sinänsä aika epäjohdonmukaista, että ihmisellä on kova hinku etsiä sitä elämää muualta. Mikä on taustalla? Se, että jos sitä löytyisi, niin se olisi todiste, että Jumalaa ei ole. No, se olisi aika huono todiste, koska miksei kaikki valtias voisi luoda sinnekin elämää, jos hän haluaisi. Mutta se on äärimmäisen epätodennäköistä. Sen sijaan, jos vaihdamme teleskoopin tähtien kiikaroinnin mikroskooppiin ja katsomme soluja, niin sehän on täynnä älykästä viestiä. Että ihminen on tälle, että hän haluaa niin kuin sulkea pois Jumalan. Hän ponnistelee, näkee vaivaa, tavattomasti nähty vaivaa, että tavalla tai toisella voidaan Jumala sulkea pois. Kulutetaan miljardeja ja miljardeja taas. Lähetetään Marsiin mönkiä, hintalappu 4 miljardia euroa. Lähetettiin sondi nyt tuonne komeetalle, hintalappu toista miljardia. Kaikki tavoite, jos löydettäisiin elämää, niin vihdoinkin voitaisiin varmistua siitä, että Jumalaa ei ole, mutta tämä on lähinnä koomista, koska katsotaan nyt sitten tuonne mikroskooppiin, niin se kertoo meille, että Jumala on olemassa, koska se on täynnä informaatiota, viestiä jostakin. Ei se viesti ole itsestään sinne syntynyt. Ja tämä väite, että maailmankaikkeus kuhisisi elämää, sehän oli Carl Saganin esittämä väite joitakin vuosia sitten. Ja hän sanoi, että kaikki paikat kuhisee elämää. Sitten kun Ward ja Brownlee julkaisi kirjan Rare Earth, eli harvinainen maapallo, siis täysin maallistuneita tutkijoita, niin he rupesivat laskemaan todennäköisyyttä, että mikä on todennäköisyys, että planeetta on elinkelpoinen. He laski todennäköisyyden ja se on sama kuin jos sä, olet sä koskaan lotonnut? Pari kertaa. Niin montako kertaa sun pitäisi viedä se lottokuponki R-kioskille perättäisinä viikkoina, että sä voittasit yhden kerran.
hirveä määrä nollia sinne numeron No yläpuolelle. 300 000 vuotta, että olen nyt kärsivällinen. Mutta se, että tämä olisi todennäköistä, että toinen planeetta olisi, niin se on sama kuin sä 70 kertaa perättäisinä viikkoina vetäisit täyden potin lotosta. Ja tämähän on mahdotonta, eli ei se ole mahdollista, että täällä on ehkä 300 tekijää toisistaan riippumatonta tällä planeetalla, jotka pitää säätää toisistaan riippumatta hyvin tarkasti, jotta täällä voi olla elämä. Ja tämä on niin kuin mahdotonta toistaa, eli Jumala on tämän planeetan valmistanut ihmisille, ja se, että toinen samanlainen olisi, niin ei riitä 100 miljardia tähtisumua, joissa kussakin on 100 miljardia tähteä ja planeettoja, sitten vielä kymmenkertainen määrä tähän nähden, niin se on aivan liian vähän planeettoja, jotta olisi mahdollista, että olisi toinen yhtä hienosäädetty planeetta. Mennään tähän hienosäätöön kohta uudestaan. Moni pitää vettä avaimena elämän synnylle. Monet näistä luotaimista ja muista projekteista, ne etsii planeetolta vettä. Jos löydetään vettä nestemäisessä muodossa, niin sitä pidetään ehdottomana todisteena siitä, että siellä on todennäköisesti myös elämää, ainakin jotain mikrobeja. No, vesihän on vain erinomainen liuotin ja hyvin tärkeä ja maukas ja hieno niin aine, ja sitä me voimme tässä kulauttaa. Mutta nyt löytyi tältä kometaltakin vettä, ja Raamattuhan vastaa tähän, että vedestä ja veden kautta luotu. Niin. Vettä on joka paikassa. Et ei se, että sulla on vettä, tarkoita sitä, että siellä olisi elämää. Se on yksi niistä 300 edellytyksestä, että sitä elämää olisi. Mutta tarvitaan vielä 299 muuta asiaa, että me saataisiin elämää. Muun muassa kosmiselta säteilyltä suojattu koti, planeetta. Eli meillä on tässä magneettikenttä, josta kyllä virta häviää niin kuin vanhasta paristosta. Sitähän on tutkittu yli 100 vuotta. Niin jos se magneettikenttä putoaa, niin me kuollaan kaikki, koska kosminen säteilö steriloi meidät ja tappaa meidät. Ja magneettikenttä estää sen säteilyn tulemisen se saavuttamista maahan. Estää kosmisen säteilyn tulemisen, koska on ihan turha etsiä elämää Marsista tai jostain Jupiterin tai Saturnuksen kuusta, koska siellä nämä kosmiset säteilypulssit tappaisi kaikki. Että me tarvitsemme magneettikentän, mutta ei siinä kaikki. Me tarvitaan myös otsonikerros, joka tulee hapesta. Mutta meidän pitää ensin olla elämää, joka tuottaa sen hapen. Kasvit tuottavat hapen, ja siitä hapesta tulee tämä otsonikerros. Ei meillä mitään otsonikerrosta ole ilman kasveja, jotka tuottaa sen hapen. Otsonikerros estää haitallisen B-ultraviolettisäteilyn vaikutuksen, joka myös tappaa. Eli me tarvitaan näitä suojakilpiä. Magneettikenttä, otsonikerros, siinä kaksi asiaa näistä 300, jotka on välttämättömiä elämälle. Ja näitä on siis 300 yhteensä. Jos katsoo kaukaakin maapallon otsonikerrosta, niin sehän on äärettömän ohut. Niin miten on mahdollista, että niin ohut kerros suodattaa niin paljon? No, se on mielenkiintoinen kysymys, koska tässähän on myös huomioitava auringon etäisyys ja sitten se tyyppinen valo, mitä aurinko lähettää. Se valo on presiis tarkalleen just semmoinen kaista, pieni siivu kilometrien mittaisesta valikoimasta, jota kasvit voi käyttää tuottaakseen taas happea ja joka auttaa meitä monella muullakin tavoin, eikä ole tappavaa, ei ole mitään röntgensäteilyä eikä gammasäteilyä, niin silloin siinäkin on hienosäätö, että on aurinko hienosäädetty juuri niin, että se lähettää sen tyyppistä valoa, mikä on meille hyödyksi ja kasveille välttämätöntä. Että näitä seikkoja on todella paljon, ja väite tosiaan, että avaruus kuhisi elämää, niin ei ole tilastollisesti mielekäs. Voidaan heti laskea, että se on erittäin epätodennäköistä, todennäköisesti mahdotonta. Mä jostain seurasin ohjelmaa, jossa kerrottiin, että jos maapallon kulma olisi yhtään toisenlainen, tai jos sen asema tässä kiertoradassa olisi yhtään toisenlainen, niin täällä ei eläisi mikään. Pitääkö se paikkansa? Pitää paikkansa, ja me ollaan tarkalleen sillä vyöhykkeellä auringosta, missä elämä on mahdollista, ja sitten maapallon kallistuskulma on juuri oikea, ja
Meillä on kuu, joka mahdollistaa elämän, ja meillä on Jupiter ja Saturnus, joka estää sateenvarjona sen, ettei tänne tömähdä koko aika asteroideja. Kaikki nämä asiat on kohdallaan, ja tässä on evoluution kannalta iso ongelma, kun ne sanoo, että täällä on ollut 3,5 miljardia vuotta elämää, niin silloin eihän ne auringon säteilyvoima koko aika ollut sama. Tietysti sieltäkin kuluu polttoainetta, kun se palaa huimaa vauhtia, niin silloin nämä on ihan täynnä ylikäymättömiä ongelmia näiden pitkien jaksojen evoluution kannalta, kaikki nämä seikat. Myös se, että kuu ikään kuin poistuu meistä poispäin koko ajan, noin 4 senttiä vuodessa, niin se taas aiheuttaa sen kitkan, että on meillä vuorovesiä ja ilman näitä täällä ei olisi elämää. Ja kuu on aikaisemmin, kuun poistumisnopeus maapallon läheisyydestä on hidastuva, se on aikaisemmin ollut nopeampi. Jos me lasketaan taaksepäin se 3,5 miljardia vuotta, niin kuuhan olisi koskettanut maata, että ei semmoinen käy. Eli kuu on tarkalleen oikealla etäisyydellä, ja oletko tullut ajatelleeksi sitä, että kun tulee täydellinen auringonpimennys, se menee just tarkalleen siihen auringon päälle, aivan presiis tarkalleen, se on säädetty. Siitä on ollut meille paljon hyötyä tutkimuksen kannalta. On saatu selville, että mitä aurinko pitää sisällään ja mitä siellä tapahtuu. Joku on sanonutkin, että tämä täydellinen auringonpimennys on meitä varten tehty, jotta me päästäisiin tutkimaan, mitä auringossa on. Juuri niin, koska me saadaan spektri. Spektristä me nähdään, mitä aineita siellä on. Ja tällä on muuten varmistettu Einsteinin teorian oikeellisuus, että Einsteinhän oli tietysti suuri tiedemies. Ja tässä just julkaistiin tämmöinen teemanumero tästä Luominen-lehdestä, missä kerrotaan Einsteinista, hänen ajatuksistaan. Ja on muuten mielenkiintoista, että Einsteinin mieli, tiedemiehet, oli uskovia kreationisteja, kuten tästä Faraday, Maxwell, että kuten tästä käy ilmi, että Einstein oli hyvin nöyrä mies, hän oli jonkinlainen deisti, eli Jumalaan uskova, mutta kuitenkin hän ihaili eniten, ja näiden kristittyjen luomiseen uskovien tiedemiesten isot portretit, eli valokuvat, oli Einsteinin työhuoneen seinällä. Että se kertoo, ketä hän ihaili. Eli kaikki suuret merkittävät keksinnöt on tehty luomiseen uskovien kristittyjen tiedemiesten toimesta, tai suurin osa niistä on näin. Palataan vielä tuohon kuuhun ja sen merkitykseen meidän planeetalle. Sitä ei tule ajatelleeksi, että kuulla olisi. Se on semmoinen maskotti meillä tuossa, että ei se mitään tarvitse. Valaisee jonkun verran meidän yötä, mutta se on sitten siinä. Joo, ilman kuuta ei olisi elämää maapallolla. Se on aika mielenkiintoista. Kuu myös pyydystää näitä asteroideja ja muita komeettoja, jotka osuisi tänne. Senhän näkee, kun katsoo sitä kuun pintaa, se on täynnä niitä törmäysjälkiä. Siis kuu, Jupiter, Saturnus on näitä. Äskettäin löytyi muuten kuusta vettä, ja se on aika jännä silloin, kun amerikkalaiset kävi kuussa 69 ja sitten montakin kertaa ne toi kuukiviä, niin niitä ei tutkittu kunnolla, nimittäin ei tutkittu, että onko kuussa vettä, koska vallitseva käsitys maailmanhistoriasta, tämmöinen evolutiivinen käsitys oli, että ei kuussa voi olla vettä. Nyt ne tutkittiin uudestaan pari vuotta sitten ja siellähän on vettä. Mistä se vesi sinne kuuhun on tullut, niin sitä vaan on. Eli se törmäysteoria, sanotaan, että kuu muodostui miljardeja vuosia sitten, kun joku planeetta törmäsi maapalloon, niin sellainen mälli olisi haihduttanut kyllä kaiken veden. Niin. Eli se, että miksi kuussa on vettä, niin Raamattuhan sen selittää, kun Raamattu sanoi, että vedestä ja veden kautta luotu, niin totta kai siellä on vettä. Siellä on vielä luomisvettä jäljellä. Siellä on sitä vettä, joo. Mutta tämä on, kato, se ennakkoasenne. Niin. Että jos on ennakkoasenne on darwinistinen, pitkien ajanjoksenne asenne, niin sulta jää jotakin tutkimatta. Joo. Niin kun ei tutkittu kuukivistä, onko niissä vettä. Nyt vasta katsottiin, ja vettähän siellä on. Niin. Tämä on ihan samanlainen haittatekijä, että joku sanoisi, että mitä sillä evoluutiolla on väliä, että eihän tuosta ole mitään haittaakaan, niin siitä on hirveä haitta, varsinkin lääketieteessä. Lääketieteessä 40 vuotta on tutkimusta jarruttanut se idea, että sinunkin kromosomit olisi niin kuin 97-prosenttisesti roskaa. Mm-hmm. Ei niitä kukaan tutkinut. Nyt ne avattiin joitakin vuosia sitten ja nähtiin, että siellä on valtavat tietopankit. Eli darwinismi, tämmöinen evoluutioajattelu, oli katastrofaalisen huono juttu lääketieteelliselle tutkimukselle ja näköjään muullekin tutkimukselle. No tästä päästään hyvin seuraavaan kysymykseen maapallon sijainnista.
Kun näyttää siltä, että maapallo on ripustettu in the middle of nowhere. Joo. Ja eli meidän linnunratamme reunalle. Eikö se olisi ollut paljon komeempaa, jos se olisi sijainnut, jos me oltaisiin synnytty sinne linnunradan keskelle? Joo, tämä on hyvä kysymys. Että ensinnäkin otit tuonne, että se on Jobin kirjassa, että maa on ripustettu tyhjän päälle. Että semmoinen väite, että me olemme vain litteä maahan uskoviin, niin se on tietenkin roskaa, että ei Raamattu niin opeta. Mutta se, että olemme oikealla paikalla linnunradassa, on hyvin tärkeä asia. Siinä on semmoinen elämälle sopiva vyöhyke, että jos me oltaisiin linnunradan keskustassa, me kuoltaisiin heti, koska siellä on liian kova säteily ja supernovia. Siellä on niin pölystä, että me ei nähtäisi mitään. Me oltaisiin niin kuin täydessä sumussa. Me ollaan siellä laidalla, mutta ei liian laidalla. Jos me oltaisiin vielä laidempana, niin täällä ei olisi näitä aineita sopivassa mitassa, mistä elämä tehdään. Me ollaan semmoisessa paikassa linnunradassa, missä kaunis pesä, mistä on hyvä näkyvyys sekä linnunrataan että sen ulkopuolelle. Me voidaan nähdä nämä muut galaksit myös. Se on paras mahdollinen kotipesä meille, joka on elämälle ystävällinen. Se on yksi näistä 300 seikasta, joiden pitää olla tarkalleen oikealla kohdalla hienosäädetty, laitettu, jotta täällä voidaan elää. Ja se sulkee pois sen, että maailmankaikkeus kuhisisi elämää. Ei ole tilastollisesti todennäköistä, että olisi toisesta samanlaista planeettaa. Tämä on monille hyvin vaikea niellä. Joo. No sitä ei niellä, koska koko aika kuulee sellaisia teorioita, että se on mahdollista ja siellä on pakko olla elämä. Joo. Se yksinkertaisesti suljetaan pois. Mutta palataan, mennään tähän maapallon sijaintiin sillä tavalla, että se on myös ilmeisesti oivallinen paikka tutkia universumia, aivan ainutlaatuinen sauma. Joo, se johtuu muun muassa siitä, että ilmakehä on läpinäkyvä, että ei se ole mikään itsestäänselvyys, että se olisi läpinäkyvä. Ja sitten se johtuu siitä, että meidän sijaintimme on vallan erinomainen tuolla linnunradassa, että ei ole sitä pölyä, mikä estäisi sen. Ja meillä on niin kuin kaiken kaikkiaan niin kuin juuri sijoitettu semmoiseen paikkaan, että Jumala on halunnut, että me nähdään tämä universumi. Että tuossa kuulin just eräästä väittelystä Suomessa, missä väiteltiin tästä asiasta, ja vastaväittäjä, tämmöinen ateismiin taipuvainen ilmeisesti oli fyysikko, niin hän sanoi, että hän esitti tämmöisen argumentin, että jos Jumala on olemassa, niin minkä takia hän olisi luonut näin valtavan maailmankaikkeuden, että eikö tämä aurinkokunta ole riittänyt, että se, että tuo 100 miljardia tähtisumua, niin se on liikaa, mutta mitä Raamattu tähän sanoo, niin Raamattuhan sanoi, että taivaat julistavat Jumalan kunniaa. Niin silloin, jos Jumalan kunnia on iso, niin on tämä maailmankaikkeuskin. Että nämä ateistit kehittelee semmoisia ajatuksia, että minkälainen heidän mielestään Jumala on. He laittaa, että Jumala on niin vaatimaton, että hän olisi luonut vain aurinkokunnan, mutta siinähän sotketaan niin kuin tiede ja usko tai uskonto. Eli kyllä Jumala on halunnut, että me tarkastellaan tähtiä. Ja sitä paitsi Jumala sanoi Abrahamille, että niin kun on tähtien luku, on sinun jälkeläisesi luku oleva, ja silloinhan nähtiin vain 3000 tähteä paljalla silmällä. Nyt me tiedetään, että niitä on enemmän. Mä luin jostakin vähän aika sitten, ja kuuntelin itse asiassa myös pätkiä planeettojen äänistä, kuinka jokainen planeetta, se lähettää tietynlaista ääntä, joo, tietynlaista taajuutta. Ja kun ne pantiin yhteen, niin se oli aikamoinen sinfonia. Ja kun Raamattu sanoi, että taivaat julistaa Jumalan kunniaa ja tähdet julistaa Jumalan kunniaa, se on aika konkreettista. Kyllä, tuo kuulostaa hienolta. En ole tuosta kuullut tuosta äänimaailmasta, mutta varmasti upeaa musiikkia. Joo, on, yksinään se on aika kosmisen olosta, mutta kun ne panee yhteen, niin se on aikamoinen äänien kirjo. Ja siitä löytyy jopa harmonia. Mutta mennään vielä sitten tähän maapallon sijaintiin. Kun näyttää siltä, että maailmankaikkeus laajenee kiihtyvällä vauhdilla. Mm. Ja siihen sä varmaan sanot aamenessa. Mm. Kyllä näin on viimeisten tutkimusten mukaan. Kyllä. Joo. Ja lisäksi näyttää siltä, että tämä laajeneminen on alkanut jostakin pisteestä, jostakin kohdasta. Ja kun maasta päin katsoo, niin meistä käsin kaikki laajenee niin kuin näin päin. Mm. Niin kuin, ei niin, että suurin osa laajenisi tonne päin, vaan suurin osa laajenee meistä ikään kuin pallonomaisesti meidän ympärillemme. Joo.
Ja ikään kuin meidän planeettamme olisi siinä pisteessä, josta laajeneminen on alkanut. Niin mitä johtopäätöksiä tästä voi tehdä? No, tämä on mielenkiintoinen asia. Mä en ole fyysikko, mutta ystäväni John Hartnett on fysiikan apulaisprofessori Australiassa. Ja hän on huomattava tiedemies, joka on ansioitunut muun muassa erilaisten atomikellojen rakentajana. Ja hän on arvioinut, että jos näin on, niin silloin tästä maaperspektiivistä, niin Einsteinin teorian mukaan, niin aikahan venyy. Että jos täällä kuluisi yksi luomisen päivä, joka olisi ihan oikeasti 24 tunnin vuorokausi ja maapallon pyörähdys, niin silloin tuolla jopa yliäänen nopeudella laajenevassa maailmankaikkeudessa aika kuluisi niin kuin yksi päivä täällä vastaisi miljardia vuotta siellä. Tämä on mielenkiintoinen laskelma. Hän on kirjoittanut sellaisen kirjan kuin Dismantling the Big Bang, eli Big Bangin purku. Ja kyllähän me tiedetään, itse en usko tähän Big Bangiin, koska sen toteutuminen on samaa luokkaa kuin ihme. En usko siihen, mutta siinähän alussa Big Bangin mukaan niin tapahtui jopa valonnopeutta nopeampi laajeneminen. Eli siinä mielessä niin jopa fyysikotkin puhuu tämmöisestä, että mä näkisin, että tässä on monia hyviä teorioita, jotka tuntuu sopivan myös raamatulliseen näkökulmaan, mutta koska en ole sen alan ekspertti, niin voin vain viitata John Hartnettiin ja hänen kirjansa Dismantling the Big Bang, eli Big Bangin purku. Hän on alan ekspertti. Niin jos ajatellaan, että meidät on luotu siihen keskipisteeseen ja asetettu siihen, niin siitähän on myös tutkimuksen kannalta valtava etu, koska me voidaan tarkkailla kaikki alle joka paikkaan ja laskea myös sitten etäisyyksiä, sitä loittonemisen nopeutta ja niin edelleen. Joo, sehän perustuu punasiirtymään, mutta on sille muitakin selityksiä, että onko punasiirtymä totta ja mitä siitä voidaan laskea, niin on kiistanalainen. Et siitä on moni muitakin teorioita, että ei kaikki tämän alan asiantuntijatkaan ole yksimielisiä. Mehän emme oikeastaan tiedä tuosta universumista yhtään mitään, koska vaan 5% aineesta. Tästä mä tykkään sun, kun tavassa puhuu, kun sä yhtäkkiä sanot, että tästä me ei tiedetä yhtään mitään. Ei, en mä tiedä, koska vaan 5% aineesta on tunnettua, mutta 95% on tuntematonta pimeää energiaa ja pimeää ainetta, josta kukaan ei tiedä hölkäsen pölähtävää, niin ei kannata kyllä paukutella henkseleitä, että me tiedämme kaikki, koska emme tiedä mitään. Niin. Emmehän me tiedä, mitä painovoima on, mikä hiukkanen sitä välittää ja miten se vaikuttaa. Tämähän lähti siitä, kun eihän nämä galaksit, eli kierteiset tähtisumut, pysy kasassa painovoiman vaikutuksesta, kun ei se painovoima niin kauan se vaikuta, niin silloin siihen yhtälöön piti mättää tätä pimeätä ainetta, jotta se saadaan pyörimään. Niin. Ja tämä osoittaa meidän tietämättömyyttämme. Mä olen aina sanonut, että silloin sä olet niin kuin oppinut henkilö, kun sä rupeat pikkuhiljaa tajuamaan, miten tietämätön sä olet. Niin se on oppineisuuden merkki. Eli emme tiedä oikeastaan yhtään mitään. Ja tämä Big Bangikin on niin hieno säädetty, että sehän on nykyään myönnetty, että yksikin hiekan jyvänen lisää ainetta tai liian vähän ainetta, niin kaataa koko yhtälön. Sen takia mä en voi uskoa siihen, koska se edellyttää niin suurta ihmettä, että se ei mene edes tajuntaan. Näyttää siis siltä, että tämä planeetta on luotu ihmistä varten. Joo. Ja tästähän on se hirveä halo, jos joku niin kuin haluaa nostaa, koska tämä loukkaa tämän ajan ihmisen ajattelua, mutta näyttää siltä kaikkien niiden tosiasioiden valossa, mitä nyt on ollut esissä ja muutenkin, että tämä on ihmistä varten luotu. Joo, ei sitä torakoitakaan varten luotu. Että tämä niin kuin, ne selviäisi paremmin. Torakathan selviää paremmin säteilystä, mutta ei tätä torakoita varten luotu. Että ei mun jumalani ole semmoinen, että hän olisi täällä katsellut torakoita ja muita hötököitä 3,5 miljardia vuotta ja sitten vasta hetki sitten saanut aikaiseksi ihmisen siitä tavarasta, niin sehän on aika huvittava näkökulma. Ei ainakaan sovi mitenkään kristinuskoon. Ja mielenkiintoista tässä on se, että tänne on luotu ihminen soluja, jotka voi nähdä, kuulla, haistaa, maistaa. Siinäpä olikin temppu, siis Jumala on pystynyt tekemään maailmankaikkeuden ihmistä varten,
tämän planeetan ihmistä varten ja sitten tekemään vielä biologian, joka voi nähdä, kuulla, haistaa, maistaa. Nämä on sellaisia asioita, joita me emme ymmärrä ollenkaan. Me emme ymmärrä ollenkaan, että miten me nähdään tai miten me kuullaan, miten aivot sen sähköisen tiedon, mitä sinne tulee, niin tulkitsee kuvana tai kuulona. Mutta Jumala sanookin, että kuka on silmän luonut, hänkö ei näkisi. Kuka on korvan luonut, hänkö ei kuulisi. Siis Jeesus pystyy joka hetki ajattelemaan, olemaan sun kanssas, ja hänellä on aikaa sulle. Oletko tullut ajatelleeksi, että nykyään ihmiset sanoo, että ei mulla ole aikaa kuulla näistä jutuista, mutta on eräs, jolla on aikaa. Se on Jeesus. Hänen kanssaan, kun sä keskustelet, ei Jeesus koskaan sano, että lopetan nyt jo, mulla olisi muitakin hommia. Niin. Siis hän kuulee, hänellä on aikaa, hänellä on aikaa perehtyä sun asioihin, kaikkiin asioihin, että joka päivä niin kaikki asiat pitäisi antaa Jeesukselle, pyytää häneltä neuvoa. Se on oikeaa elämää, se on oikeaa kristityn elämää. Ei semmoinen tieteellinen viisastelu tai teologinen väittely, vaan se, että sä olet Jeesuksen kanssa yhdessä tässä maailmassa matkalla kotia kohden. Se on se, miksi me ollaan täällä. Kiitos Pekka. Jatketaan parin viikon kuluttua. Ja kiitos myös sinulle, joka olet tätä katsellut. Jumala on luonut meidät planeetalle, joka on tehty meitä varten. Ja Jumala on alun perin luonut sinut asumaan tällä planeetalla, viljelemään ja varjelemaan ja myös tutkimaan tätä planeettaa ja kehittämään niitä, viemään eteenpäin niitä lahjoja, joita hän on sulle antanut. Ja sen takia kannattaa tutustua häneen, joka on sinut luonut. Raamattu on täynnä jännittäviä löytöjä. Ja jos et ole koskaan lukenut Raamattua, niin aloita vaikka Johanneksen evankeliumista tai ihan vaikka alusta. Sä tulet yllättymään. Rukoillaan lyhyesti. Jeesus, me kiitämme, että sinä olet luonut tämän kaiken. Ja kiitos, että olet luonut meidät tälle planeetalle. Olet antanut näin valtavan kauniin, näin valtavan järkevän paikan asua, mielekkään paikan asua. Herra, anna meille anteeksi, että me ollaan tuhoamassa sitä kovaa vauhtia. Ja kiitos, että sekin aika on kuitenkin sun käsissäsi. Herra, pyydämme, että anna meille armo oppia tuntemaan sinut, jotta me oppisimme tuntemaan myös tätä planeettaa ja toinen toisiamme. Herra, siunaa sä meidät tällä tavalla sun rakkaassa pyhässä nimessä. Aamen.